Kiitoksia. Meidän työpajan kirjuri jäi tekemään nyt vielä fläppitauluja puhtaaksi, mutta mä ajattelin, että mä käyn nämä läpi, mitä me siinä meidän työpajassa, mitä meidän pienryhmät, mistä aiheesta he niin kuin keskustelivat. Eli vapaaehtoistyön erityispiirteet sovittelussa oli aiheena ja 10 eri erityispiirrettä oli meillä keskusteluissa. Ensimmäisenä oli tehtävän lakisääteisyys, mitä se tarkoittaa vapaaehtoistyön työntekijän, sovittelijan niin kuin tehtävässä, mitä se tarkoittaa ammattihenkilöstön tai ammattityöntekijän siellä toimistossa, mitä se hänen tehtävässään tarkoittaa. Kakkoskohtana oli keskustelussa, että sovittelijat kokevat tekevänsä vapaaehtoistyötä, jota tehdään myös viran puolesta, ja sovittelijan tehtävä nähdään luottamustoimena. No oikeastaan tämä väite vähän niin kuin kumottiin, että ei oltu samaa mieltä, että koettiin, että vapaaehtoinen tekee luottamuksellista vapaaehtoistyötä, mutta ei niin kuin suoranaisesti nyt mikään luottamustoimi, jota voi helposti miettiä poliittisen taustan kautta. Kolmantena oli sovittelijatyö. Sovittelijan työ on kontrolloitua, ei voi sooloilla oman mielensä mukaisesti. Tästä tuli ihan hyviä näkemyksiä. Neljäntenä sovittelijoilta edellyttävä koulutus tekee sovittelijan työstä ammattimaista. Tämä myös heti kumottiin, että ei pidä paikkaansa, että ei ole ammattityötä, vaan että toki edellytetään koulutusta, mutta että se on nimenomaan vapaaehtoistyötä. Viidentenä erityispiirteenä sovittelija on toiminnallaan vaikuttamassa viranomaisprosesseihin. Tästä keskusteltiin. Kuudentena sovittelijan pitää kehittyä, pysyä ajantasalla, osallistua ja olla aktiivisesti mukana. Seitsemäs oli sovittelija on asiakkaidensa vertainen, ei auktoriteettiasemaa. Kahdeksantena sovittelijan ja asiakkaan tapaamisessa on aina lähtökohtana joku ikävä asia, miten se siinä vapaaehtoistyössä näkyy ja myös sitten ammattityöntekijän työssä. Yhdeksäntenä kohtana ryhmä keskusteli tästä jatko- ja tukipalveluihin ohjaamisesta, miten se siinä vapaaehtoistyössä näkyy tai sitten työntekijän työtehtävissä. Ja viimeinen kohta oli sitten rekrytoinnin, sovittelijan kelpoisuuden ja tehtävästä vapauttamisen haasteet. Nyt sitten se fläppitaulu, mitä Mira on tuolla kirjoittamassa, niin nämä kaikki fläppitauluthan me asetetaan johonkin, mistä me nyt talon puolesta saadaan siis lupa tuohon johonkin aulaan. Ja käykää tutustumassa niihin, eli niihin tulee tämmöinen niin kuin karkea yhteenveto. Ja mä ajattelin, että mä pistän nimenomaan tähän meidän tämän työryhmän tuotoksen niin kuin oheen myös semmoisen tyhjän fläppitaulun. Ja mä ajattelin, että käykää kirjoittamassa sinne omia ajatuksia, mitä teidän tulee mieleen, kun te luette sitä nelosryhmän tuotoksia. Että käykää kommentoimassa, jos haluatte meille heti viestittää. Mutta että nyt sitten näistä kaikista ryhmistähän tehdään tämmöiset kokonaistuotokset, ja ne tulee nimenomaan nyt sinne pilveen, mistä te saatte linkin. Ja mulle tultiin tuolla sanomaan, että missä se lista on kiertämässä. Älkää ottako siitä nyt paineita, että jos teette sitä näiden kahden päivän aikana näe. Toki meidän backupina on sitten se, että me lähetetään se linkki teidän toimistoihin, joka sitten välittää sen takuu varmasti teille, että te saatte kaikki nämä materiaalit kyllä niin kuin luettavaksi. Tämä oli meidän ryhmä, mutta että vielä toivottiin, että saisiko iltatilaisuudesta uudestaan vielä. Joo, toistetaan siis.